Tervetuloa mun YouTube-kanavalle taas. Joo. Nyt alkaa olla jo illassa, tai ollaan jo illassa. Mutta asiasta kolmanteen. Mä teen haastatteluvideon nytten. Ja tervetuloa Roope tänne. Roope ei ole mun vieressä, mutta on kysynyt kysymyksiä näin edessä. Niin hän vasti mun kysymyksiin ja mä teen videon, jossa mä sitten vastaan takaisin, että kiitos kysymyksistä. Joten aloitetaan. Okei. Eli Roopen lempiväri on musta. Lempieläin on koira. Lempikaupunki Suomessa on Helsinki. Ja lempi ulkomaa on Kroatia. Mun mielestä ne oli myös hyviä kysymyksiä ja pitää paikkaansa, aga minäkin pidän niistä.